ensi viikolla meinaa laittaa valjat ei ne tarvitse karkuun sitten joku vapaana. Ei, ne opetet halemaan juhlikkaan. Helpottaa meidän työtä koneen. Sanoitko se, että tuo johtajakoiran vieressä toinen koira niin ikään kuin opettelee sitä johtamista vai ei? No yleensä joo. Mie yleensä pyrin tekemään niin, että siinä on joku... Se on helppo paikka oppia käskyä. Joo. Koska tämä on tärkein koira kuitenkin. Joku toisia. Niitä ei kauhean monta ole. Niin. Niin. Se johtajakoira vai joku muu? No siinä onkin sitten. Se pitäisi johtaa koiran kaikista tärkein koirat. Se, meillä on 400 koiraa, että 10 hyvää johtajakoiraa. Elikkä niitä ei ole montaa, niitä ei löydy. Ne täytyy olla niin fiksuja, ne täytyy kuunnella sitä opasta. Sitten ne täytyy olla nopeita, kun ne on ensimmäisessä valjakossa ja tosi rohkeita. Ne ei saa pelätä mitään ja näillähän on tosi helppo juosta täällä perässä, kun ne seuraavat, mutta tällä ei olekaan mitään seurata. Meillä ei ole sillä lihakimpaletta sillä narunnokassa ees, että nyt juostaa eteenpäin. Niin. No, kyllä meillä on uraat, mitä me ajan teemme umpisessa. Onko tullut mitään karhuja vastaan? Ei, karhut nukkuu onneksi talvella. Karhuja ei tule. Susia ei täällä Länsi-Lapissa ei ole ollenkaan. Nehän porohoitoalueella ei asu yhtään susilaumaa, että ne on sitten tuossa poroajan eteläpuolella, mistä se menee Oulun pohjoispuolella, vai Oulun eteläpuolella, mistä se menee se peurapororaja. Siellä on jossakin kuitenkin se raja, mutta sillä puolella on sitten suet. Tänne jos eksyy susia, niin kylläpä ne on nuo poromiehet ja sitten. Kyllä täällä joka vuosi käy susia. On tässä nähty, mutta ei niinku susilaumoja, ei ole yksittäisiä, jotka on hätyytetty omista laumoista pois, niin semmosia sitten on, mutta kylläpä ne on vissiin sitten hiljaisuudessa hävinnyt ne suot. En tiedä miksi, mutta poro on niin pyhä eläin. Tämä on totta, tässä sai toinen istua kyytissä ja tähän tulee sinun pussi, mihin saa laittaa. Joka päivähän nämä äitit, nämä oppii siihen. Ja 7 päivää. Joo, eikä huomenna niin viikosta lauantaina ne syntyy. Monta niitä tulee? Näitä on 7. Eli valjakollinen vielä. Katsotaan, se... Ne on käynyt käsin. Karkulaiset yleensä niin nuorempia korjassa yrittää sitä vai jotain? Se vähän, jos joku on oppinut, niin osa koira meillä on kiekkissä sen tähän, että ne ei pysy tuolla häkissä, ne kiikkuu yli. Mitä? Ne kiikkuu yli. Alin ei pääse siellä niin syvälle se verkko, mutta ylihän joku tulee. Niin yli se nyt tulee yli? Ne kiikkuu tuosta yli. Tähän on helppo saada tassut näin. Tuollahan esimerkiksi tuossa häkissä on, siinä on tuommoinen katto tehty, niin ei pääse. Siinä on yksi koira, joka tulee heti sieltä yli. Mikä heti lähtee? Mitä se tekee? Ei nämä kyllä kaikki tarvitse. Osa on, jotkut on sellaiset, että ne saattaa kiikkua. Niin sitten ne on joko ketjussa tai heitä täytyy rakentaa tuommoinen katto. No niin kuin ihmisetkin, että ne yrittää rajoittaa. Niin. No niin, onko vielä kyllä?